Se on moi YouTube ja tää on tää mun uusi kanava, tää Tomppa Juttu. En mä tiedä mistä tuo nimikin tuli, mutta ainakin parempi kuin edellisellä kanavalla. Jos jaksan tai muistan, niin mä laitan tuonne alas sinne kuvaukseen tämän linkin edelliselle kanavalle. Niin mä ajattelin antaa tälle mun YouTubeaamiselle uuden mahdollisuuden, koska tuli pikkasen haukkuja siitä mun edellisestä kanavasta, ja ne oli aika huonoja ne videot. Älkää kattoko enää niitä joka. Niin nyt nämä mun videot on varmaankin, no toivottavasti ainakin, parempia kuin edelliset. Ja mä en tee enää niitä samoja tyhjiä lupauksia, että mukaan tulisi päivittäin joka toinen päivä, ei mitään sellaista. Mä teen varmaan viikoittain näitä videoita, mutta jos jaksan, kerkeen, tai jos on ideoita, niin sitten teen ehkä vähän useammin kuin viikoittain. Mutta nyt, mä muuten löydyn Facebookistakin. Käykää, no mä teen siellä itsestäni tämän henkilö Tomppa Juttu, koska en mä mitään sivuja jaksanut tehdä, niin käykää sieltä etsimässä ja tykkäilkää, tilatkaa jos haluatte, kommentoikaa, lähettäkää palautetta, mitä vaan. Mutta nyt tää mun kanava, tää uusi kanava, on parempi kuin edellinen. Ja nämä videot tälläkään kanavalla ei tule olemaan kovin pitkiä, mutta mä oon näissä energisempi kuin niissä edellisissä. Mä vaikutin väsyneeltä ja mä puhuin aika hiljaa ja sille pätkittäin, että kun mä en oikein keksinyt mitään. No mutta hyviä päivänjatkoja ja seuraakaa tätä mun kanavaa ja moikka!